Onnistuin. Kyllä. Kyllä. Okei. Okay. Eli täällä on ram, kara ja fyöri. Onko? Joo. Joo, Kyllä. fyöri ei ole tällä. Okei. Okay. Ram ja kara. Joo. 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 Fyöri on tulossa taas tänne. Hyvä. Voisitko lukea ram tämän sanan ja sitten tämän sanan? Joo. Lue. Okei. Myöhässä. Kyllä. Ja tämä? Myöhään. Myöhään. Joo. Okei. Mikä on ero? Difference. Mikä on ero näiden välillä? Myöhässä, myöhään. Joo, Joo. esimerkiksi englanniksi I'm Okei. Okay. in late, on, okei, missä on, okei, erilaisen, myöhässä tulee verbin kanssa, esimerkiksi on, olen, olet, Kyllä. olen, Olla, olla, olla olla, joo, myöhässä. olla Joo. verbi, joo, mutta Joo. myöhään tulee muut verbin kanssa. Mä Okei. luulen, so, Joo. I think so, joo. Okei, mutta Myöhään let's see, katsotaan. Joo, Kara, ole hyvä. on mennä verbi, mutta myöhässä on käydä verbi. Okei. Okei, katsotaan. Myöhässä, myöhässä. Aika on tarkka. Ymmärrättekö tämän? Ram. Aika Kara. Aika on tarkka. onko se Esimerkiksi, jo, tarkka. tarkka Jo. tai tärkeä sama tai eri? Ei. Okei. Minä kirjoitan hetkonen. Aika on tarkka. Esimerkiksi kello tarkka. Eli sun työpäivä alkaa kello 8. Kello 8 tarkka aika, mutta sinä olet myöhässä. Eli myöhässä nyt, mitä kello on? Nyt kello on 5 minuuttia 8:35. Joo. Ei tämä. Ei, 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 ei tämä. viis yli yhdeksältä. Okei, kato. Ei, uudelta, sorry, uudelta. Joo. Joo, kato. Työ alkaa kello 8. Tarkka aika, onko? Exact time. Tarkka aika, kello 8. Mä tulin töihin kello 7:55. Viisi yli kahdeksan. Eli olen myöhässä. Joo. Tässä on tarkka aika, kello 8. Ja mä olen myöhässä. Joo. Tai tämä, kato. Lue tämä, Ram. Mä maksoin. Joo. Ja, joo, mä maksoin laksun myöhässä. Okei, kato. Verbi maksaa. Joo. Aha. Joo. Okei. Maksaa myöhässä. Tarkka aika. Laskun eräpäivä. Eräpäivä. Joo. Ymmärrätkö tämän? The Joo. date when you must pay. Joo. You did. Ja. Joo. Lasku eräpäivä on, oli, ei on, oli eilen. Eli 2. helmikuuta. Tarkka aika. Onko? Exact day, yes. Ja, Joo. Mutta mä maksoin laskun myöhässä. Joo.
Okei. Ymmärrät käyttää. Okei. Tai sitten pieni hetki. Myöhässä. Esimerkiksi mun lento lähti. Lentokone. Airplane. Your flight. Mun lento lähti myöhässä. Joo. Eli sen piti lähteä kello, no vaikka kello 7, mutta mun lehto lähti myöhässä kello 8. 8, okei, okay. Joo. Kyllä, okay. Joo, eli se on myöhässä aikataulusta, tarkka aika. Tarkka. Exact time, exact day, kello. Ymmärrätkö, Ram? Joo. Kun menee aikataulu, esimerkiksi aikataulu, tai the event happened later, mä kävin myöhässä. Joo. Okay. Eli sinä myöhästyt joka tapauksessa. Sinä myöhästyt tai sitten lento myöhästyy, juna myöhästyy tai no bussi, en tiedä. Hän myöhästyy. Eli aina myöhästyä. Like always to be late. Opettaja. Joo, pyöri. Myöhässä, ihan sama. Ihan sama. Ei. Odota, joku Lisa on tulossa ja Janani ja Ipara. Joo. No niin, ei. Kato. Eli tämä mies tuli töihin kello 8:05. Mutta työ alkaa kello 8. Mies on myöhässä. Joo. Ei tämä nyt myöhässä. Joo. Myöhässä mistä töistä? Joo. Eli tarkka aika tämä kello 8. Joo, mutta myöhässä. Ei kello 8, kello 8:05, okei? Okay? Joo. Joo. Ja sitten kato verbi tulla, Ram. Tulla. Hän tuli töihin myöhässä. Okay. Joo. Eli every time I have to speak English. Every time when you are late, for example, how to say in English, right? For your work or is it? Yes. Okay. Mm-hmm. So you are late. Okay. Myöhässä. Myöhässä, eli sä tulit töihin myöhässä. Lento lähti, verbi lähteä, Ram. Lähteä, tulla, okay, jo. Maksa. Miksi? Okay. Koska tässä on tarkka aika, eräpäivä, tämä, joo. Mutta sinä myöhästyit. Ja tämä sana... Sinä voit myöhästyä tai sitten ei. Tässä aina sinä myöhästyt. Myöhästyt aina. You are late like always if you use this. Do you understand? Ymmärrätkö, Ram? Joo. Okei. Sinä myöhästyt. Ja tämä joo tai ei. Tämä. Ei. Esimerkiksi, kato. Joo. Lue tämä. Mä maksoin. Maksoin. Myöhään illalla. Joo. Myöhään illalla. Myöhästyitkö sinä? Are you late? Tai were you late? Joo. Myöhään illalla. Not late. Mutta delayed, kind of like... Laskon eräpäivä on huomenna.
No tai ylihuomenna. Ylihuomenna, joo. Ja sinä maksat tänään. Tänään. Esimerkiksi mä maksan laskun myöhään illalla tai eilen, vaikka eilen. Joo. Eilen. Eli sinä et ole myöhässä. Ei. Mutta myöhään illalla, late in the evening, eli kello on jo paljon tässä myöhään illalla. Ei ole tarkkaa aika. Ei. Ihan sama. No matter what is the time. Late in the evening. Joo. Mutta eräpäivä on hyvä, ylihuomenna sinä et myöhästy. Ymmärrätkö, Fyöri? Joo. Vai? Joo. Okei. Vähän vaikea. Eli tässä sinä myöhästyt aina. Ja tässä joo ja ei. Tai joo tai ei. Esimerkiksi mä sanon, että no kirjoitan, mä maksoin laskun liian myöhään. So in this case, tässä tapauksessa sinä myöhästyit. Niinkö? Liian, too late. Liian myöhään. Okei, sinä myöhästyit. Mitä tarkoittaa myöhään aamulla? Myöhään aamulla. Late morning. Joo. Eli aamu kohta loppuu. Joo, ehkä aamupäivällä. Aamen. Joo, aamu kohta loppuu, kyllä. Okay. Myöhään illalla, ilta kohta loppuu. Joo, ja iltapäivä kohta loppuu ja yö, eli no, kohta on aamu jo myöhään yöllä. Maanantai, mitä tarkoittaa myöhään maanantaina tai tiistaina? Myöhään maanantaina. Ehkä maanantaina yöllä tai iltapäivällä. Maanantai kohta loppuu. Kohta on tiistai. Kyllä, eli myöhään maanantaina, myöhään tiistaina, perjantaina. Myöhään syksyllä, syksy kohta loppuu. Ymmärrättekö? Joo. Ipara, tervetuloa. Onko Ipara täällä? En tiedä. Joo, Kara, ymmärrätkö sä tämän? Janani, Liisa, ymmärrättekö myöhässä ja myöhään? Hei, no toivon, että joo. Okei. Olen ymmärtänyt. Joo, eli jos sinä maksat myöhässä, jos sinä lähdet myöhässä tai tulet myöhässä, sinä myöhästyt. On tarkka aika. On tarkka päivä, mutta sinä olet myöhässä. Tämä ei aina olet myöhässä. Joo. Kello on paljon, mutta sinä et ole myöhässä. Esimerkiksi tämä. On sunnuntai. Joo. Ja mitä hän tekee? Hän heräsi. Joo. Okay. Hän heräsi myöhään aamulla. Joo, hän heräsi myöhään aamulla. Mutta hän ei myöhästy mistään. She is not late for anything. Ram. Joo. Ja kato. Herätä myöhään. Eli kello on 10. Joo, yleensä hän herää mihin aikaan, jos tänään 10:00 myöhään? Joo. Yleensä hän herää kello
11:11. Kymmentä minuuttia yli kymmeneltä. Ei, yleensä, usually. Tänään myöhään, mutta yleensä hän herää kello 8. Okay. Mutta tänään hän heräsi myöhään. Joo. Mutta hän ei myöhästy töistä. Hän ei myöhästy lennosta tai bussista. Kaikki on hyvin. Joo. Okei. Kokeillaan yhdessä nyt, Ramppa. No, eli tämä herätä. Herätä. Onko tämä hyvä? Ja onko tämä hyvä? Tämä verbi, herätä. Joo, okei. Okay. Myöhän on more suitable. Se on more suitable. Joo. Jos mä sanon, mä heräsin tänään tunnin myöhässä. Kato, minä kirjoitan. Heräsin tänään tunnin myöhässä. Mitä se tarkoittaa? Mitä se tarkoittaa? Heräsin tänään tunnin myöhässä. Mitä tapahtui? Hän jo myöhästyi tunnin varten. Kyllä, kyllä. Joo. Esimerkiksi töistä. Työstä tai work. Suomen kurssilla. Joo. Kyllä, kyllä. Ymmärrätkö? Eli herätä. Myöhässä ok, myöhään ok. Ram. Joo. Herättää, molemmat on ok. Mutta most... Koska minä, most kyllä myöhään, kyllä, kyllä. Tässä mä vain heräsin tänään, yleensä mä herän 8:00, kello 8:00, mutta tänään... 1 tunti, eli kello 9, tunnin myöhässä. Onko ongelma? Probleema? On. On. Because I'm late. Joo. Kyllä. Joo. Tai sitten, oho, mihin se? Anteeksi. Joo, sano vaan. Joo, jos hän... Heräsin myöhässä, onko se tarkoittaa, että hän nukui pommin? Kyllä, kyllä. Joo, kyllä. Urjo, tervetuloa. On oikein, kyllä. Eli herätä myöhässä, eli minä myöhästyin, joo. Ja nukkua pommin, aivan oikein, kyllä. Ja sitten myöhään. Mä nukuin, tai heräsin, anteeksi, en nukkunut. Mä heräsin tänään myöhään. On kaikki hyvin. Miksi probleema? Ei ole mitään probleema. Kaikki on hyvin. Mutta herätä, tämä on hyvä ja tämä on hyvä. Eli sopii. Sä voit käyttää näitä yhdessä. You can use them together. Do you understand? Lisa, ymmärrätkö sä tämän? Onko Lisa täällä? Joo, minä olin tässä. Joo. Ymmärrätkö sä tämän? Herätä. Tunnin. Mä heräsin tunnin myöhässä. Sitten jos minun pitää esimerkiksi herätä kello 8, kyllä. Mutta minä heräsin... Kello 9. Joo, ja myöhästyin töistä. Ja. Kyllä. Aha, kyllä. Kyllä. Ja tässä kaikki on hyvin. Joo, mä heräsin myöhään, koska tänään on sunnuntai. Ai, sitten minun en tarvitse mennä töihin. Ei tarvitse mennä töihin. Minä voin herätä myöhään. Kyllä, kyllä, kyllä. Kiitos. Kyllä, joo. Eli...
Tässä tapauksessa, in this case, sinä myöhästyt. Mutta tässä tapauksessa et aina, not always. Sometimes, joskus kyllä, mutta ei aina. Okei, nyt mennä nukkumaan. Kumpi on hyvä? Tämä vai tämä? Mennä nukkumaan. Myöhään. Joo, kyllä. Koska ehkä myöhässä, miksi? Sinä menet nukkumaan, ei työtä, jo ei tarvi mennä töihin. Eli tämä ehkä ei sovi. Mm. Joo, ei ole mitään tarkkaa aikaa. Joo. Kuuletko? Joo. Eli voisitko tehdä lauseen? Kuka haluaa? Ketkä kaikki? Janani on täällä, Kara on täällä. Kuka? Lisa, Pyöri, Ipara. Mennä nukkumaan. Tee lause. Make a sentence, please. Voisitko tehdä? Minä haluaisin yrittää. Joo, Lisa, ole hyvä. Esimerkiksi minä menen nukkumaan myöhään, koska tänään on perjantai. Ja minä en tarvitse mennä töihin. Kyllä. Eli sinä et myöhästy. Joo. Joo, sinä et myöhästy, eli ei tämä, ei. Minä menen nukkumaan myöhään, kyllä, koska tänään on perjantai. Hyvä. Joo, eli tämä. Hyvä. Okei. Tämä on hyvä. Joo, myöhässä ei, koska sinä et myöhästy. Joo, soitta kitara, Ram. Sama. Myöhän on sopi. Voisitko tehdä lauseen? Joo. Mä soitan kitara myöhään yöllä tai iltapäivällä. Joo, mä soitan kitara myöhään, no vaikka myöhään illalla, iltakohta loppuu. Joo, okay. Ja mun naapuri, onko naapuri tyytyväinen? Is he satisfied? Your neighbor? Onko naapuri? Ehkä, maybe. I don't know. Hän en valita minua yet, ei vielä. Myöhään illalla, kello 11 illalla. Ehkä musta tuntuu, että ei hän tykkää. I think he doesn't like. Eli mun naapuri valittaa, complains. Laitetaan naapuri. Valittaa. Kyllä. Valittaa minusta, voit minusta sanoa. Joo. Okay. Mutta kenelle ehkä, isännöitsijälle. Isännöitsijälle tai kyllä. Tai poliisille. Okei, se on huono. Kyllä. Kyllä, okei. Okay. Eli myöhään illalla, mutta sinä et myöhästy. Joo, kaikki on hyvin, sä oot kotona, ei ole töitä, ei mitään. Okei, okay. Hyvä. Kiitoksia. Nyt lapsi, oppia ja kävelemä. Ymmärrättekö tämän? Fyrja, Lisa, Kara. No, selvä juttu. Yrjö, joo, oppia kävelemään. Voisitko tehdä lauseen? Kumpi on hyvä, tämä vai tämä? Lapsena olet oppinut myöhässä kävelemään. Myöhässä? Mistä sä myöhästyt sitten? Myöhään. Kyllä. Joo, Joo, ei voi olla myöhässä. Kaikki on, jos lapsi on oikein sairas, no ei. Ja ei siltikään. Ei tämä. Ei. No joo.
Lapsena olet oppinut myöhään. Kyllä. Kävelemään. Joo. Joo. Kaikki lapset yleensä ehkä oppii kävelemään, kun ne on yksivuotiaita. Yksivuotiaita. Joo, noin. Noin, kyllä. Ja sitten minä lapsena esimerkiksi opin kävelemään myöhään, eli 1,5 vuotta. Ehkä, joo. Mutta mä en ole myöhässä mistään. Kaikki on hyvin, ihan hyvin. Joo. Eli myöhään, mutta en minä ole myöhässä. Joo. Eli tämä on hyvä myöhään. Lapsena, kiitos paljon Yrjö. Lapsena opin kävelemään myöhään. Eikä olet oppinut itse. Eikä olet olen oppinut. Lapsena sun lapsuus loppui monta vuotta sitten. Ei olen oppinut. Sä olit lapsi kauan sitten. Long time ago you were a kid. Yes. Not just. Joo. Joo. Joo, ei olen oppinut. Lapsena pois. Yrjö. Lapsena pois olen oppinut. Oho. Itse. Anteeksi. Oppinut. Yrjö. Joo. Jos kun sä kerrot, sitten lapsena pois voit sanoa, no olen oppinut kävelemään myöhään. Joo. Mutta jos lapsena... Joo, sinä olit lapsi kauan sitten, monta vuotta sitten, eli lapsena ja sitten imperfekti, past simple in English. Joo, lapsena opin, kyllä. Koska nyt sinä et ole lapsi, sä oot aikuinen, joo, ja sinä olit lapsi. Monta vuotta sitten, kyllä. Joo, selvä. Hyvä. Ja ei mitään myöhässä, se on hyvä. Ihan hyvä. Joo, ei. Ehkä ei ole mikään ongelma. Myöhän ja mitä sitten? Mitä eroa myöhä ja myöhään? Myöhä? Joo. Onko tämä? Kato, myöhä. Joo. Tämä. Joo. Selitin. Just viime tunnilla, eli kun sä haluat sanoa, kun sä puhut, että nyt, vaikka nyt on jo myöhä, nyt on jo myöhä ja mä menen nukkumaan. Nyt on jo myöhä ja mä menen nukkumaan. Eli on myöhä. Kello on paljon ja mä menen sänkyyn. Eli on jo myöhä. No ero on se, että sä et tee mitään. You don't do anything actually. It's just late. Kuuletko Yrjö? Sinä et tee mitään. On myöhä. Ulkona on pimeä. Kello on jo 11 illalla. On jo myöhä ja mä menen sänkyyn. Sinä et tee mitään. On myöhä vain. Ymmärrätkö sä tämän? Joo. Sinä et soita kitaraa. On myöhä. Eli tämä vaikka pois. Ja piste. Noin. Mitä sinä teet? Sinä et tee mitään. Nyt on jo myöhä. Okei. Kello on
paljon. Se tarkoittaa, että se on kello. Ja. Kyllä, kyllä. Ja. Kello on jo paljon. No niin, mutta siinä ehkä ettei mitään. Siinä ja. Ettei mitään. Joo. Mutta tässä, kato, tässä myöhään. Mitä sinä teet? Sinä soitat kitaraa. Mitä lapsena sinä teit? Sinä opit kävelemään myöhään. Joo. Tai mitä sä teet? Sä heräset myöhään. Mutta tässä lauseessa sinä ettei mitään. Yrjö. Oh, yeah. Onko ok? Joo, totta kai. Okei. No hyvä. Jeps. Okei. Olla. Olla. Mitä ajattelette nyt? Olla. Myöhässä. Joo. Olla myöhässä. Eli sinä myöhästyt. On probleema. Joo. Tee lause, Ram. Voisitko tehdä? Okei. Mun on myöhän töihin, koska bussi tulee myöhässä. Olla. Okay. Eli olla. Mä oon myöhässä. Joo. Mistä? Kyllä. Töihin. Töistä. Okay. Joo. Mistä töistä? Joo. Koska? Töistä, koska mun bussi tulee myöhään. Joo. Koska bussi tuli, no sitten liian myöhään. Joo. Okay. Eli sun bussi myöhästyi. Sun bussi myöhästyi ja sinä myöhästyit. Joo. Bussi myöhästyi. Okei, koska bussi myöhästyi ja sinä myöhästyit. Joo. Eli myöhässä. Mä oon myöhässä, eli sinä myöhästyit töistä. Probleema? Kyllä. Okei. Ja nyt, koska bussi myöhästyi. Joo, kyllä. Ja okei, no entä sitten tämä? Olla ja tämä. I was in Tampere late in the evening. Mä olin Tampereella. Joo. In the late evening. Myöhän yö on yöhön. Okei, okay. Myöhän iltapäivällä. Oot illalla. No, illalla, iltapäivällä. Onko probleema? Onko? Ei, koska ei. Minulla ei ole kiire jotakin. Kyllä, joo. Kyllä. Eli tässä ei ole mitään tarkkaa aikaa. Ei, okei, myöhään joo, ihan sama, mutta tässä on tarkka aika, jos sinä myöhästyit. Joo, myöhässä, kyllä. Eli olla, tämä ja tämä on hyvä. Voi olla tämä, mutta tämä probleema ja tämä ei. Ei, ei. Joskus voi olla. Konteksti myös voi olla tärkeä. Do you understand, Ram? Yes, ymmärrätkö sä? Kyllä. Riippuu tilanteista. Kyllä. Joo. Minä kirjoitan. Eli mä olin Tampereella myöhään illalla. Joo, kaikki on hyvin. Joo. Mä tulin Tampereelle myöhään illalla. Kaikki on hyvin. Joo. Tulla. Mä tulin töihin myöhässä. Joo. Mä tulin töihin myöhässä. On ongelma, on probleema, kyllä. Ai, ei saa myöhästyä. Mä tulin töihin usein myöhässä.
Kyllä, tämä. Joo, eli ei ole hyvä. Sinä myöhästyt. Joo. Entä tämä tulla ja myöhään? Mä tuun ystävän juhlipäivään myöhään. Joo. Mä tulin mun ystävän juhlin. Okei. Myöhään yöllä tai illalla. Kyllä. Joo, mutta ei ole mikään ongelma, kaikki on hyvin. Ehkä sinä et ole myöhässä. Minä en tiedä. Joo. Oletko myöhässä vai ehkä et ole myöhässä. Tulla. Eli tulla, olla. Tätä voit käyttää ja tätä voit käyttää. Kato. Joo. Mutta tässä tarkka aika. Työ. Kello 8. Joo, alkaa. Kello 8. Kello 8.05. Nonni, olet myöhässä. Probleema. Ja tässä ei ole tarkkaa aikaa. No any exact time. Mm. Joo, myöhään ja myöhään. Ok. Tai ehkä ei ole ok. Joo. Saapua. Sama juttu. Kuka haluaa tehdä lauseita? Saapua. Fyöri. Lisa. Ei. Fyöri. Lisa. No esimerkiksi jos minä saapun Helsinkiin myöhään, sitten minä saavun. Olen Helsinkiin. Kiitos. Saavun. Joo, ei mitään. Helsinkiin myöhään. Sitten minä olin Helsingissä esimerkiksi illalla tai myöhään illalla. Joo, se on hyvä. Se on Helsinkiin myöhään. Kyllä, mutta voi olla hyvä asia. Ihan sama. No matter. Joo, ihan sama, että okei, myöhään ja myöhään. Mutta myöhässä. Joo, sitten minun pitää kyllä esimerkiksi olla Helsingissä aikaisemmin. Kyllä, vaikka tapaaminen. Sinä olet myöhässä sitten tapaamisesta. Kyllä, joo, mutta minä olen. Mutta minä saavun myöhässä sitten, no se ei ole melko hyvä. Joo, myöhässä. Kiitos. Kyllä, koska oli tapaaminen on kello 10 ja sinä saavut Helsingin kello 11. Joo. Kyllä. Okei, sinä myöhästyt, kyllä. Okei, hyvä. Ja kiitoksia paljon. Sama juttu, lähteä, se on niin kuin saapua, lähteä, tulla, maksaa. Me katsottiin tätä Ramin kanssa tunnin alussa, in the beginning of this class. Yes, Ram, maksaa. Myöhässä ei ole hyvä, mutta myöhän illalla voi olla ihan hyvä. Okei, okay. Koska myöhän illalla se ei ole ongelma. Kyllä, mutta, kyllä. Joo. Eräpäivä on yli huomenna tai ensi viikolla, eli kaikki on hyvin. Joo. Mutta tämä eräpäivä oli eilen. Joo, okei. Ei ole hyvä enää. Eli myöhässä. Tämä on aina probleemi. Aina. Joo. When you are late. No can be good, I think. No, sometimes. Esimerkiksi lento ja joku lentoonnettomuus, katastrofi, sitten. Hyvä. Hyvä on, jos myöhästyt. Kyllä. Joo. Kyllä. Mutta se on tämmöinen poikkeustilanne, like exception, you know. Kyllä. Esimerkiksi Final Destination-elokuva. Joo. Jeps. Kyllä. Mä oon kattonut. Mä oon kattonut ja monta kertaa. Kyllä. Montako jaksoa? How many? I think not only one. Jakso? Joo, jaksoa, series. Okay. Neljä. Okay.
Kyllä, kyllä. Joo, mä luulin, että mä oon kattonut kyllä kaikki jaksot. Joo, se on hyvä. Eli joskus, mutta se on harvinainen tilanne. Harvinainen. Rare? Harvinainen. Is it? Joo, harvinainen. Eli ei joka päivä on hyvä myöhästyä. Okay. Joo. Okei, joo. Kyllä. Ottaa lääkettä. Okei. Minna ottaa. Minna. Puhu vain. Pyöri, puhu. Ole joo, hyvä. Minna ottaa lääkettä syödä. Joo. Koska. Tämä. Joo. Mänsä. Joo. Mä otin lääkettä 2 tuntia myöhässä. Voi ei, ei ole hyvä. Joo. Ymmärrätkö, Fyri? Joo. Minä otin. Joo. Otin lääkettä. Lääkettä myöhässä 2 tuntia. Joo, 2 tuntia myöhässä. Joo, 2 tuntia. Okei. Onko hyvä? No ei. Koska sinä myöhästyit. Joo. Joka päivä 2 lääkettä, antibiootteja esimerkiksi. Joo. Kyllä. Eli tämä ei ole hyvä. Ja sitten tämä. Mä otin lääkettä. Mähän. Myöhään. Mä otin lääkettä mähän 2 tuntia. Joo, ei 2 tuntia. Ei 2 tuntia. Mitä? Mä otin lääkettä myöhään illalla. Kaikki on hyvin. Joo. Kaikki on hyvin ehkä. Joo. Eli aamulla ja sitten päivällä ja sitten vielä myöhään illalla. Kaikki on hyvin. Joo, mutta tämä ei. 2 tuntia myöhässä ei ole tosi hyvä. Joo. Kyllä. Fyrjö, entä tämä soittaa? Soittaa. Minä soitin. Minä soitin mun pomalle myöhässä. Joo, mä soitin mun. Eli mistä sä myöhästyit sitten? Mistä sinä myöhästyit? Myöhästyit, että sana, että minä en tule tänään tuolle. Okei, eli sinä piti soittaa aamulla. Olisi pitänyt soittaa. Joo. Joo, mutta nyt sinä soitat vasta illalla. Esimerkiksi. Kyllä, esimerkiksi kello 6 illalla. Kyllä, sinä soitat myöhässä. Joo. Joo, mä soitin mun pomolle myöhässä vasta kello 6 illalla. Joo. Kyllä, koska pomo odotti sun puheloa aamulla. Joo. Mutta sinä myöhästyit. Ei ole hyvä. Ja myöhän vielä. Urjö, voisitko tämä? Joo. Mä soitsin juhlimaan mun äidille. Myöhän. Joo. Mä soitin mun äidille myöhän. Joo. Kyllä. Ei tarvi aamulla, illalla, iltapäivällä. Joo, mä soitin mun äidille myöhään. Äiti oli iloinen. Äiti ei nukkunut vielä. Kaikki on hyvin. Ja onko äiti tarkoittaa sama kuin mutsi? Mutsi, kyllä. Ja fatsi, mutsi, fatsi. Mä luulen, että joo, se on murretta, Yrjö. Okay. Murretta. Täällä ehkä, no en tiedä, ehkä nuoret sanoo. Minä en kyllä sano, se on murretta.
murre. Esimerkiksi pääkaupunkiseudulla, eli siellä Espoossa, ehkä Helsingissä, niin puhutaan. Ja sitten täällä esimerkiksi ei. Missä sinä asut? Kemissä. Kemi. Lappi. Lapissa, kyllä. Tai sitten voi olla, että vain nuoret sano niin. Nuoret, mutta sitten vanhukset ei. Mä oon kohta vanhus. Mutta kyllä, äiti, joo. Ja minun toinen kysymys, onko nukapuomen tarkoittaa sama kuin nukarokulin ja nukaponin? Sanotko tuo, mitä? Nukkua? Rokuliin. En ole kuullut koskaan. Nukkua. Nukkua rokuliin. Ahaa. Ja nukkua ponin. Mä en ole kuullut, oottapa pieni hetki. Jääminen pois töistä, arkikieltä, puhekieltä, joo. Jääminen pois töistä tai lähtiminen kesken nukkumiseen krapulan tai muun syyn vuoksi. Mm-hmm. Pieni hetki. Mm-hmm. Ja kuulin, että sanotaan nukkua ponnin. Ei pommin, ponnin. Joo. Pieni hetki. Nukua täällä. Joo, nukua rokuliin. Mielenkiintoista kyllä. Pitää mun sitten ensi viikolla, tästä sitten mä puhutan vissiin. Tässä, joo, rokulin kyllä, ponnin. Oh. Joo, minä olin melko... Ihan pieni hetki. Aika mielenkiintoista kyllä tämä. En mä edes kuullut koskaan. Puhe kieltä, että täällä ei puhu niin. Ootapa. Nukkua pommin, ponnin ja nukkua rokulin tarkoittavat sama. Nukkua pidempään kuin on suunniteltu. To oversleep. To sleep for longer than planned. Aha. Eli mitä mä nyt löysin? Yrjö, että tarkoittaa sama, kuuletko? Joo. Mutta mä voin vielä varmistaa asian, mutta kyllä, löysin täältä ihan netistä, että kyllä ne tarkoittaa sama. Eli on suunniteltu, vaikka sun pitää mennä töihin, mutta sä nukuit pommin tai ponnin tai rokulin. Joo, mutta täällä kyllä. Eli se tarkoittaa englanniksi to oversleep and be late for something, actually. Joo, kyllä. Se on mielenkiintoinen. Se on monta lauset. Okei, rokuli. Joo, kyllä. Elikkä mä voin varmistaa vielä asian, koska mä en halua valehtella sulle, kun mä en itse en käytä. Näitä vai mä käytän vain nukun pommin. Täällä sanotaan, mun suomalainen mies sanoo, mutta rokulin ja ponnin. Mutta mä luulen, että ne tarkoittaa kyllä sama. Katsotaan sitten. Katsotaan ja tervetuloa ensi viikolla, Yrjö. Yeah. Me voimme yhdessä vielä katsoa. Kyllä. Okay, ja vähän käsitellä. Mm. Joo, mä tuun ensin. Kyllä. Kiitos paljon sun kysymyksistä. Anteeksi, että en aina osaa vastata heti, mutta opiskellaan yhdessä sitten. Kiitoksia. Joo.
Joo. Ram, kiitos paljon. Kiitos, kiitos. Joo. Yrjö, kiitos sulle paljon. Ja Fyöri, kiitoksia. Lisa, kiitos, että tulit. Kiitos sinullekin. Joo. Ja toivottavasti nyt te tiedätte, miten niitä käytetään. Myöhässä ja myöhään. Ram. Joo, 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 joo. Joo. Now you know. Now you know. Very, very clear. Nyt sinä tiedät. Kiitos paljon. Joo. Kiitos opettaja. Kiitoksia. Kiitos. Joo. Nähdään. Nähdään taas. Nähdään taas. Onko minulla sunnuntaina session? Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.